Moi vaan, minä olen Melasen Matti Paliisalka, fysio- ja kipukaupan fysioterapeutti. Tervetuloa jälleen perjantain liikevälipalan pariin. Tämän perjantain liikevälipalassa me eletään vähän reunalla ja kuormitetaan meidän nilkan ja jalkaterän ulkosyrjää. Mikäli sinulla on historiaa nilkkojen nyrjähtämisen kanssa tai sinulla on muuten vain heikot nilkat, niin tee tämä harjoitus hitaasti ja rauhassa ja sopivalla kuormituksella suhteessa siihen sinun tämänhetkiseen kykyyn liikuttaa itseäsi. Mikäli sinä koet tämän harjoituksen hyödylliseksi, niin jaa ihmeessä tätä eteenpäin. Muista myös tykätä videosta, tilata meidän kanava ja paina sitä pientä kelloa, niin saat muistutuksen aina, kun meiltä tulee uusi video ulos. Mutta mennäänpä sitten itse harjoitukseen. Sinä olet varmaan muistanut ottaa jo ne häiritsevät kengät ja sukat pois jalasta ja ottanut itsellesi tilaa siitä ympäriltä, jotenka lähdetäänpä tekemään tätä tämän päivän harjoitusta. Ja kuten jo alkuun sanoin, niin mikäli sinulla on heikot nilkat tai historiaa nilkkojen nyrjähdysten kanssa, niin tee tätä harjoitusta siihen pisteeseen asti, kun tämä sinun mielestä tuntuu järkevältä ja turvalliselta tehdä. Siirrä kaikki paino sinun vasemmalle jalalle. Ja sen jälkeen käännä sinun oikea jalkaterä ja nilkka sillä tavalla, että sun ulkosyrjä on tuolla maata vasten. Kaikki paino vasemmalle ja käännetään oikean jalan ulkosyrjä maata vasten. Siellä saatat tuntea jonkinlaisen venytyksen siellä säären ulkosyrjällä, mennen aina sieltä nilkan yli sinne jalkaterän ulkosyrjälle asti. Miltäs tuntuu? Jos tässä tuntuu olevan sinun rajani, niin jää siihen, pidä vähän aikaa. Hengittele rauhassa ja anna sen painon, mitä sillä oikealla jalalla nyt pikkusen on, vaikka ollaan siirretty se kaikki sinne vasemmalle, niin maatua sinne. Maatua on väärä sana, mutta maadoittua sinne oikeaan nilkkaan ja säären ulkosyrjälle. Mikäli sinusta tuntuu, että sinä pystyt siirtämään enemmän painoa sinne oikean jalan päälle, niin tee se. Ja mikäli sinusta tuntuu siltä, että sinä voit viedä kaiken painon sinne oikean ulkosyrjän päälle, niin sekin on ihan fine. Hyvä. Voit vähän ravistella. Ja sitten tehdään sama toiselle jalalle. Eli siirretään kaikki paino sinne oikealle jalalle. Ja laitetaan vasemman nilkan ja jalkaterän ulkosyrjä sinne maata vasten. Ja edelleen pidetään se suurin osa painosta siellä oikealla jalalla ja annetaan sen vasemman jalan vaan levätä sen oman painonsa alla siinä. Miltä tuntuu suhteessa oikeaan jalkaan, kun olit tässä samassa tilanteessa? Löytyykö sieltä säären syrjältä sinne nilkan ulkosyrjälle ja sinne jalkaterän ulkosyrjälle niin samantuntunen venytys vai erituntunen venytys kuin toiselle puolelle? Ja taas jos tuntuu siltä, että tässä on se raja, minkä sinä pystyt tekemään, niin jää siihen. Hengittele. Anna sun painon laskeutua sinne jaloille ja maatua sinne. Ja sitten jos sinä pystyt, niin lähden viemään painoa sinne vasemmalle päin. Vaikka sinne pisteeseen asti, että sun koko paino lepää siellä vasemman nilkan ulkosyrjällä. Hyvä. Ravistelepa koipiasi. Mennään pykälä eteenpäin, vähän hankalampaan temppuun. Äsken me pystyttiin kontrolloimaan sitä kehon painopistettä sillä normaalisti maassa olevalla jalalla, mutta nyt minä haluan, että sinä menet molemmilla jaloilla sinne nilkan ulkosyrjälle seisomaan. Ja taas hengittelet ihan rauhassa ja annat painon laskeutua sinne sun rakenteiden päälle ja maadottaa sua sinne maata vasten, vaikka tämä nilkan ulkosyrjä, jalkaterän ulkosyrjä nyt ei välttämättä olekaan se kaikista loogisin paikka olla maata vasten. Mutta tässä asennossa ei ole mitään väärää sinänsä. Ja mikäli meidän oltaisiin elämän aikana ehkä useammin päädytty tällaisiin asentoihin, niin meidän nilkat nyrjähtelisi paljon vähemmän. Hyvä. Tullaan taas jalkojen päältä pois. Ja sitten tehdään vielä viimeinen haaste tähän päälle. Ja minä haluan, että mikäli sinusta tuntuu turvalliselta se tehdä näiden aikaisempien kokemusten perusteella, niin minä haluan, että sinä koetat kävellä sillä jalkaterän ulkosyrjällä siellä sinun huushollista tai missä ikinä oletkin tekemässä tätä harjoitusta. Eli menet sinne ulkosyrjille ja sitten lähdet vaan matkustamaan johonkin suuntaan. Minä lähden nyt tuonne. Miltä se tuntui?
Tavallaan ajatus siitä, että on olemassa vain yksi paikka, jossa sun pitäisi pystyä olemaan vahva ja tukeva ja luottamaan siihen sun kehon linjaukseen, on vähän harhaanjohtava. Koska miten se tapahtuu niissä kaikissa muissa paikoissa ja asennoissa, joihin sinä saatat päätyä sun elämän aikana, joko niin, että sinä itse menet sinne, tai että sinä olet olosuhteiden pakosta tai ympäristön sattumusten seurauksena laitetaan niihin paikkoihin, kuten nyt vaikka sinne jalkaterän nilkan ulkosyrjälle. Mitäs, jos sinä olisit vahva myös niissä paikoissa, missä me ei normaalisti vietetä aikaa? Se ei kuitenkaan ole mahdollista, ellei se erikseen harjoita ja vahvista itseäsi niissä hankalissa ja kummallisissa paikoissa. Tämän perjantain liikevälipala oli nyt tässä. Toivottavasti maistui. Kommentoipa tuohon alle, että miltä tämä reunalla eläminen tuntui sinun koivissa. Ja mikäli sinä haluat jatkossakin saada lisää tietoa paljasjalkakengistä, paljasjalkailusta, kehon luonnollisesta liikkeestä ja siitä, miten kehittää sitä helposti ja yksinkertaisesti, niin tykkää tästä videosta, tilaa meidän kanava ja muista painaa pientä kelloa, niin saat muistutuksen aina, kun meiltä tulee uusi video ulos. Kaikki aikaisemmat liikevälipalat löytyy tuosta linkistä ja minä toivottelen sinulle oikein hyvää viikonloppua ja me nähdään sitten ensi perjantaina seuraavassa liikevälipalassa. Moi vaan!